Ja tässä 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Vietnamissa valmistaudutaan Trumpin ja Kimin huomiseen tapaamiseen. Seksuaalirikosvyyhden ensimmäinen oikeuskäsittely alkoi Oulussa. Hallitusryhmä Siniset ilmoitti tukevansa edelleen sote-uudistusta. Opiskelijat osoittivat mieltään maksuttoman toisen asteen puolesta. Ja huomenna sää lämpenee, torstaina taas kylmenee. Vietnamissa valmistaudutaan Yhdysvaltain presidentin Donald Trumpin ja Pohjois-Korean johtajan Kim Jong-unin huomiseen tapaamiseen. Presidentti Trump saapui Hanoihin illalla Air Force One -lentokoneella ja Pohjois-Korean johtaja Kim Jong-un saapui jo aiemmin junalla. Lentopelkoisen Kim Jong-unin matka Kiinan kautta Hanoihin kesti 3 päivää. Päämiehet keskustelevat huomenna kahdenkeskisessä tapaamisessa ja tämän jälkeen illallisella. Varsinaiset neuvottelut pidetään ylihuomenna. Ja tämän tapaamisen tarkoitushan on jatkaa keskusteluja Pohjois-Korean riisumisesta ydinaseista. Johtajat tapasivat ensimmäisen kerran viime kesänä. Noin 8 miljoonan asukkaan sumuinen Hanoi valmistautuu olemaan seuraavat päivät koko maailman huomion keskipisteenä. Tavalliset vietnamilaiset eivät ole tottuneet vastaavaan megajulkisuuteen, mutta ovat ottaneet haasteen vastaan pelottomasti. Kokous merkitsee laajoja turvajärjestelyjä, ajokieltoja ja ruuhkia, mutta kaiken tämän uskotaan kannattavan. This will be a good chance to promote peace and resolving global matters in a peaceful way according to international laws. Kokousta on saapunut seuraamaan noin 4000 median edustajaa ympäri maailmaa. Täällä Hanoissa on tähän kokoukseen valmistauduttu viime päivät todella lähes paniikkitunnelmissa. Ja syy on selvä, sillä paikasta ilmoitettiin virallisesti vasta vajaat 2 viikkoa sitten. Mutta miksi juuri Vietnam ja miksi Hanoi? Vietnam on tulossa ensi vuonna YK:n turvaneuvoston jäseneksi. Ja Vietnamista tulee ASEANin puheenjohtajamaa, joka on tärkeä tehtävä alueellisesti täällä. Eli Tämä on Vietnamilta osoitus, että se tuo positiivista panosta kansainväliseen yhteistyöhön. Ja moni sanoo, että Vietnam voisi olla malli Pohjois-Korealle ja samalla tavalla sitten Etelä-Korea on malli Vietnamille. Tällä kertaa ilmassa ei ole samanlaista hypetystä kuin viime kesänä Singaporessa, mutta odotukset sen sijaan ovat korkeammalla. Nyt eivät vastapuolen nuuhkiminen, kemioiden sopivuus tai kohteliaisuudet enää riitä, vaan tarvitaan konkreettisia diilejä, tekoja ja aikatauluja. Britanniassa pääministeri Theresa May on taipumassa maan EU-eron lykkäämiseen. Parlamentissa on 2 viikon päästä ehkä 3 äänestyksen sarja, jonka seurauksena ero voi siirtyä maaliskuun lopulta alkukesälle. Työväenpuolue puolestaan haluaa kansanäänestystä mahdollisesta erosopimuksesta. Britanniaa jo tovin uuvuttanut draamasarja Brexit jatkunee vielä kuukausia. Viimeistään tasan 2 viikon päästä parlamentti äänestää pääministeri Mayn uudesta Brexit-ehdotuksesta. Se torjuttanee, varsinkin jos meillä ei ole esittää merkittävää uutta nykyiseen. Tämän jälkeen salissa äänestetään siitä, irtoako Britannia EU:sta ilman sopimusta. Tälle kovalle lähdölle tuskin löytyy tukea, joten hämmentävän sekava eron tekeminen jatkunee ainakin kesäkuuhun, jos parlamentti niin äänestää. It is up to the unanimous decision of the 27 member states of the European Union to agree that extension, but were that agreed, we'd bring forward the necessary legislation. Sopimuksetonta eroa kaihtava EU joustanee. Lyhyt lykkäys ei vielä sotkisi europarlamenttivaaleja eikä EU:n pidemmän tähtäimen hankkeita, kuten monivuotista budjettia. Brittiparlamentissa kovan linjan Brexit-väki pelkää, että sopimukseton lähtö pyyhitään pois vaihtoehdoista kokonaan ja lykkäämisen myötä edessä on uusi kansanäänestys Brexitistä. Työväenpuolue puolestaan haluaa, että jos Mayn uusi ehdotus hyväksytään parlamentissa, se tarvitsee kansalaisten tuen. If it somehow does pass in some form at a later stage, we believe there must be a confirmatory public vote to see if people feel that's what they voted for. EU:n kanssa May haluaa muuttaa sopimusta Irlannin ja Pohjois-Irlannin avoimesta rajasta. Tähän EU on sanonut systemaattisesti ei. Lykkäys sinänsä ei vielä muuta tätä pattitilannetta. NATO-maa Turkki ei aio perua ohjuspuolustusjärjestelmän ostoa Venäjältä.
Yhdysvallat on taivutellut Turkkia ostamaan yhdysvaltalaisen Patriot-järjestelmän venäläisen S-400-ohjusjärjestelmän sijaan. Yhdysvallat ja muut NATO-maat ovat sanoneet, että venäläisjärjestelmä ei sovi yhteen NATOn ohjuspuolustusjärjestelmän kanssa. Algeriassa tuoneet opiskelijat osoittavat 5. päivää mieltään maan ikääntyvää presidentti Abdelaziz Bouteflikaa vastaan. 81-vuotias pitkään sairastellut presidentti on ollut vallassa 20 vuotta, mutta haluaa silti osallistua jälleen presidentinvaaleihin. Mielenosoittajat pitävät Bouteflikaa ja häntä myötäilevää hallitusta syyllisenä maan yhä paheneviin talousvaikeuksiin ja työttömyyteen. Norjassa on aloitettu maan rannikolle uponneen sotalaivan nostaminen. Kallellaan rantavedessä maanut fregatti onnistuttiin päivän aikana kääntämään 4 valtavan nosturin avulla pystyasentoon. Fregatin noston on arvioitu maksavan noin 50 miljoonaa euroa. Naton sotaharjoitukseen osallistunut alus upposi lähellä Bergenia marraskuussa, kun se oli törmännyt pimeässä tankkeriin. Oulussa on alkanut tänään laajan seksuaalirikosvyyhteen liittyvä ensimmäinen oikeudenkäynti. 22-vuotiasta ulkomaalaistaustaista miestä syytetään 14-vuotiaan törkeästä seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja törkeästä raiskauksesta. Lisää syytteitä on tulossa vielä tämän kevään aikana. Ensimmäinen syytetty on saateltu käräjäoikeuden saliin Oulussa. Lisää on tulossa, sillä epäiltyinä lasten seksuaalisesta hyväksikäytöstä ja raiskauksista on Oulussa kaikkiaan 30 pääosin ulkomaalaistaustaista miestä. Uhreja on parikymmentä, he ovat reilusti alaikäisiä oululaistyttöjä. Tässä syytteet on nostettu törkeästä raiskauksesta ja törkeästä lapsen seksuaalista hyväksikäytöstä. Nyt tutkittavana oleva tapaus liittyy Tuiraan ja marraskuun puoliväliin. Muitakin tapauksia saadaan oikeussaliin jo kevään aikana. Eniten aikaa vie alaikäisen tytön hyväksikäyttöjuttu, jossa epäiltynä on peräti 8 miestä yli vuoden ajalta. Silloin on edelleenkin aikataulu se, että kesän mennessä se saadaan syyteharkinta. Se on hyvin työläs, monisäikeinen, laaja kokonaisuus. Tutkija vertaa Oulun tilannetta 70-luvun Ruotsiin, joka tuolloin vastaanotti kerralla paljon maahantulijoita ja jossa koettiin piikki seksuaalirikoksissa. Oli sellainen käsitys, että Pohjoismaissa seksi on ikään kuin vapaata, eli tavallaan ei nähdä niitä normeja, joita yhteiskunnassa on, koska ne ei niin kuin ole sillä tavalla näkyviä kuin esimerkiksi jossain arabikulttuurissa. Suomessa puhuttavat paitsi seksuaalirikosten lievät rangaistukset, myös niiden ehdolliset tuomiot. Nyt Oulussa haetaan rangaistusta törkeälle raiskaukselle. Meillä ehdollisia on raiskauksista noin 2/3. Jos siinä sitten on tämmöistä väkivaltaa ja avuttoman tilan hyväksikäyttöä ja tämmöistä, niin silloin ne on ehdottomia yleensä. Törkeästä raiskauksesta on säädetty minimirangaistukseksi 2 vuotta vankeutta ja lähtökohtaisesti silloin rangaistus tuomitaan ehdottomana. Hallitusryhmä Siniset ilmoitti tänään tukevansa edelleen sote-uudistusta joidenkin kansanedustajiensa julkisista irtiotoista huolimatta. Korjauksia työstävä sosiaali- ja terveysvaliokunta puolestaan odottaa huomenna hallituksen nuotteja sote-valinnanvapauden muutoksiksi. Politiikan päivä alkoi Sinisten eduskuntaryhmän ylimääräisellä kokouksella. Vesa-Matti Saarakkala oli ilmoittautunut sote-valinnanvapauden vastustajaksi ja pari muutakin sinistä oli enemmän tai vähemmän irtautunut hallituksen linjasta. Siniset ilmoitti kokouksen jälkeen, että ryhmä on kuitenkin edelleen sote-uudistuksen takana. Minun käsitykseni ryhmänjohtajana on, että kaikki on sitoutunut viemään maakunta- ja sote-uudistusta eteenpäin. Niin kuin mekin juuri ryhmänä päätimme, mutta sillä huomiolla, että pidämme uuden ryhmäkokouksen siinä vaiheessa, jos ja kun tämä uudistus pääsee siihen vaiheeseen, että tullaan täysistunto käsittelyyn. Kokoomuksen puheenjohtaja, valtiovarainministeri Petteri Orpo joutui vastaamaan sote-kysymyksiin tavatessaan ulkomaisia puoluejohtajia. Hän pitää mahdollisena, että sote- ja maakuntauudistuksesta voi jäädä tekemättä sellaisia osia, jotka eivät ole lakipaketin ytimessä. Orpon mukaan valinnanvapautta ei kuitenkaan voi eikä saa irrottaa paketista. Minun käsittääkseni se on niin syvälle rakennettu nimenomaan sosiaali- ja terveyspalveluiden uuteen rakenteeseen, että sitä itse asiassa on hyvin vaikeaa ja ottaa pois, ja itse asiassa en sitä voi edes hyväksyä. Sinisten Elon mukaan hallitus esittää sote-uudistuksen valinnanvapauteen ratkaisuksi niin sanottua kevyttä notifikaatiota vastineessaan.
Sosiaali- ja terveysvaliokunta odottaa saavansa sen huomenna. Aika on kuitenkin loppumassa kesken. Työllisyysaste jatkoi hienoista kasvua tammikuussa. Työ- ja elinkeinoministeriön keskeinen tavoite on nostaa työllisyysaste edelleen ensi hallituskaudella. Tämä vaatisi muun muassa lisää osa-aikaisia työntekijöitä sekä osatyökykyisten saamista työmarkkinoille. Kaupan liiton mukaan kauppa voisi tarjota nykyistä enemmän osa-aikaisia työpaikkoja osatyökykyisille henkilöille. Työ voisi olla esimerkiksi hyllyttämistä, jota Pekka Salomaa tekee 4 päivänä viikossa 5 tuntia kerrallaan. Mä en hae ne tuohon ja laitan ne tuohon. Mä laitan hyllyt tuonne. Mitä käskitään laittaa tuonne? Noita sokereita, noita jauhoja laittaneet. Erityistukea tarvitsevien VATE-säätiön mukaan mukautetusta osa-aikatyöstä hyötyisivät erityisesti nuoret. Erityisammattioppilaitoksista valmistuneet nuoret opiskelijat. Monta kertaa heillä on sellaisia tarpeita, erityistarpeita, että työtä pitää mukauttaa. Ja yhtenä mukauttamiskeinona voi olla se, että työtä tehdään ensin osa-aikaisesti. Katsotaan, mihin voimat riittää ja sen jälkeen siirtää ihan normaali täyspäiväiseen työhön, jos jaksetaan. Lähdettäisiin mahdollisesti työaikalakia muuttamaan niin, että osatyökykyisiä henkilöitä voitaisiin poikkeustapauksissa ottaa sitten töihin. Työ- ja elinkeinoministeriön mukaan rekrytointiongelmat ovat lisääntyneet erityisesti erityisryhmien, kuten osatyökykyisten kohdalla. Pitää yhdistää työvoimapalveluita ja sosiaali- ja terveyspalveluita ja samalla kun yritysten rekrytointipalveluita kootaan, kun asiakaslähtöisesti palveluita kokonaisuuksiksi, jotka on tehokkaita. Työministeri Jari Lindströmin mukaan osatyökykyisissä on yhtä suuri joukko käyttämätöntä työvoimaa kuin maahanmuuttajissa. Puhutaan varmaan kymmenistä tuhansista ihmisistä. Eli kyllä siellä on paljon potentiaalia ja tämä pitää ottaa myös hyödyksi, Suomen hyödyksi ja tietenkin heidän näiden yksilöiden hyödyksi. Ja sitten taloutta lyhyesti. Valmet kertoo ostavansa pohjois-amerikkalaisen sellu- ja paperiteknologiayrityksen. Maailmanlaajuisesti toimiva yhtiö vahvistaa Valmetin läsnäoloa Pohjois-Amerikassa. Ja selvästi yli puolet suomalaisista tekee ostoksia ulkomaisissa verkkokaupoissa ainakin kerran kuukaudessa. Suurin osa ostoksista ovat pieniä ja edullisia. Verkkokaupoista ostetaan vaatteita ja kenkiä, elektroniikkaa sekä kauneus- ja terveystuotteita. Ja kunnat käyttivät sote-palvelujen järjestämiseen toissa vuonna keskimäärin 3100 euroa asukasta kohti. Lapissa käytettiin eniten rahaa, kun asukkaiden tarve palveluille huomioidaan. Halvimmalla päästiin Pohjois-Karjalassa. Nämä tiedot selviävät Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tilastoista. Tähtiliikkeen Paavo Väyrynen ei näe ongelmaa siinä, että liikkeen ehdokkaaksi eduskunta- ja eurovaaleissa lähtenyt Ilja Janitskin on tuomittu aiemmin vankeuteen, muun muassa MV-lehdessä julkaistujen rasististen ja loukkaavien kirjoitusten takia. MV-lehden omistajana ja päätoimittajana toiminut Janitskin tuomittiin viime syksynä käräjäoikeudessa peräti 16 eri rikoksesta. Väyrysen mukaan Janitskin on yksi liikkeen tähtiehdokkaista. No niin, Jaakko. Paavo Väyrynen itse kävi kylässä sinun ohjelmassasi. Selvisikö yhtään, mitä Väyrynen tällä siirrollaan hakee? No kyllä mä luulen, että kun ihmiset katsovat tuon haastattelun ja kuuntelevat ne Väyrysen vastaukset mun kysymyksiin, niin kyllä sieltä varmaan käy selville, että mitä Väyrynen hakee. Hyvä. Mutta teillä oli ohjelmassa muutakin asiaa, nimittäin pankkiasia. Joo, pankkiasia. 2 pankkiaihetta. Euroopan keskuspankkiin ollaan valitsemassa uutta pääjohtajaa ja tässä kiinnostavassa pääjohtajapalapelissä ja tässä niin kuin kisassa on mukana 2 suomalaista nimeä. Ja selvitetään, että onko heillä oikeasti mahdollisuuksia tähän niin kuin koko Euroopan kannalta aika vaikutusvaltaiseen pestiin. Ja toinen pankkiaihe liittyy ministeri Anne Berneriin ja SEB-pankkiin. Ei ole ihan yhdentekevää, että milloin ministeri Berner sai tietää tästä ehdokkuudestaan SEB-pankin hallituksessa. Hyvä. Kello 22.35 niitä Väyrysen vastauksia sitten juuri odotellessa. Näin. Kiitoksia, Jaakko. Satoja nuoria kerääntyi tänään osoittamaan mieltään maksuttoman toisen asteen koulutuksen puolesta. Opiskelijat ovat pettyneitä siihen, että heidän kansalaisaloitteensa maksuttoman toisen asteen koulutuksen puolesta uhkaa kaatua eduskunnan sivistysvaliokunnassa. Koulutus, maksuton koulutus! Mä en saa tässä jaksossa ostettua enkun kirjaa ollenkaan. Mä oon yksin asuva opiskelija, pakko ostaa ruokaa. Mitä sä selviät?
No mä sanoin enkun opettajalle, että nyt on sellainen tilanne, että ei saa kirjaa. Ja sitten se sanoi, että okei, no yritä hankkia ennen koetta. Opiskelijat keräsivät yli 53 000 nimeä maksuttoman toisen asteen kansalaisaloitteeseen, joka aiotaan hylätä muotovirheen vuoksi. Olisi kiva, että otettaisiin asiat vakavasti eikä piilouduttaisi tällaisten pienten turhien asioiden taakse. Julkisuudessa esitettyjen arvioiden mukaan maksuttomuus maksaisi yhteiskunnalle yli 100 miljoonaa euroa. 100 miljoonaa on meidän mielestä yläkanttiin arvioitu ja sen takia me halutaan se selvitys tehtäväksi. Maksuton koulutus! Tiedän ihmisiä, jotka on esimerkiksi valinnut lyhyen matikan pitkän matikan sijasta ihan vaan, koska se lyhyt matikka on halvempaa opiskella. Mä oon lainannut kavereilta kirjoja. Mä oon ostanut tähän mennessä yhden kirjan uutena ja sekin sattuu aika paljon lompakkoa. Eri puolilta Suomea tulleet sadat mielenosoittajat olivat varovaisen toiveikkaita, että selvitys maksuttomuudesta etenisi eduskunnassa. Kyllä se äänestys huomenna tiukoilla on, mutta toiveikkaita ollaan ja toivossa eletään ihan loppuun asti aivan varmasti. Koulutus! Mä haluan sen tavallaan lukion tason yleissivistyksen ennen kuin mä menen opettajan kouluun. Poliisi epäilee päihtyneen 25-vuotiaan miehen yrittäneen ajaa kolmen tytön päälle Helsingissä tänään aamulla. Kukaan ei loukkaantunut tilanteessa ja epäilty on otettu kiinni. Netissä kerromme myös, millä aloilla on tuoreen raportin mukaan eniten avoimia työpaikkoja. Ja Helsingin Ruoholahdessa sijaitseva kauppakeskus Ruoholahti evakuoitiin alkuillasta palohälytyksen takia. Hälytys johtui alakerroksessa sijaitsevassa sisäleikkipuistossa palaneesta sähkökaapelista. Palo aiheutti rakennukseen laajan sähkökatkon. Ihmisiä oli jonkin aikaa jumissa rakennuksen hisseissä. Oulun yliopiston tuoreen tutkimuksen mukaan liikunnan tulisi kuulua vaikean lihavuuden hoitoon heti alusta alkaen. Tutkimuksen perusteella liikunta yhdistettynä elintapaohjaukseen tehostaa vaikeasti lihavien henkilöiden painon pudotusta. Suomalaisista yli 30-vuotiaista miehistä ylipainoisia on 72% ja naisista 63%. Ja huomenna tuuli puhaltaa voimakkaasti lännestä ja lämpötilat kohoavat selvästi plussan puolelle. Sateet painottuvat maan pohjoisosaan. Torstain vastaisena yönä kylmää ilmaa alkaa virrata taas etelään päin. Ja Mette kertoo kohta karttojen kerran tarkemmin. Ja Teemu, teillä on varmaan urheilussa ainakin hiihtoa, mutta myös F1-yllätyksiä. Juu, Robert Kubitsan tarina. Se on aika mielenkiintoinen. Vakava rallionnettomuus 8 vuotta sitten ja siinä vammautui käsi ja näytti siltä, että Formula 1-ura on paketissa ja paluu kisakuskiksi on mahdotonta, mutta niin vaan, mies on tekemässä paluut alkavalle kaudelle ja on yksi seuratuimpia kuljettajia ja hänen tarinasta kohta meillä ja tietysti myös Krista Pärmäkoskia ja Iivo Niskastakin vähän huomista ajatella. Hieno homma. Ja hiihtoa on luvassa tässä seuraavassakin, Rita. Niin. Verohallinto ja Väestörekisterikeskus toivovat kovasti, että kansalaiset siirtyisivät sähköiseen asiointiin. Toivovat sitä niin kovasti, että vastapalvelukseksi ovat luvanneet hiihtää hurjasti virastojen ylintä johtoa myöten. Tässä on Janne ja Markku. Ja noin 100 000 pelkästään Lahteen postitettavaa veroilmoitusta. Näiden postittamisessa on yhtä paljon järkeä kuin siinä, että ne hiihdettäisiin perille. Hienosti te vedätte, mutta teillähän onkin kampanja. Kyllä, meillä on suomi.fi-viestit-kampanja. Voi ottaa veroehdotuksen sähköisenä viestinä, eikä paperipostina. Ja kampanjalla vähän kiire, ymmärsin. Joo, tämän kuun loppuun, jos saataisiin 100 000, niin sitten me luvataan 10 000 kilometriä hiihtää. Se on hyvin, 2 päivää aikaa. Paljonko teitä puuttuu? No kyllä, meillä puuttuu vielä semmoinen 80 000, että nyt pitää innostua asiasta todella. Ja paljonko sillä sitten säästetään rahaa ja puuta ja paperia? Ja... Jokainen kirje maksaa lähetykseen 1 euro kappale, ja sitten jos sä lähetät sen takaisin, niin se on melkein euro uudelleen. Me lähetetään kaiken kaikkiaan tämmöinen 20 miljoonaa kirjettä vuodessa, että siitä voi laskea, mitä se kustannus on. Eli te oikeasti istutte, niin kuin siinä videossa, te istutte siellä paperipinojen takana ja laitatte kirjeitä kuoreen? No kyllä, melkein näin. Ja nyt miehet, vetoa, olkaa hyvä katsojiin. No niin, ottakaa käyttöön suomi.fi-viestit. Se meni aika kivasti, vähän epätahtiin, mutta toimi. Kyllä, kiitoksia. Hyvä.
Tekisi mieli heittää takaisin, että saisiko hiihtämällä tuota veroprosenttia vähän alas. Juuri, mä kävin sama asia mielessä. Kokeillaanko, terveisiä sinne. Tässä uutiset ja kohta perään säätä ja tulosruutua. Näkemiin. Näkemiin.